paikoilla. Ja tosiaan kuuteen osaan aina tuo pukin pölkky. Ei ole väliä, paneeko ensin puoliksi vai mitenkä aloittaa, aivan sama. Mutta joka tapauksessa kahdella kädellä pidetään kiinni tuosta kirveestä. Se on niin kuin ehdoton turvallisuusvaatimus tässä. Sauli Saunamäki on aloittanut rivakkaasti. Siinä menee vaikka pikkusen oksanenkin puu, niin siinä se menee. Ja täällä Juha Hiitelä tuomarina. Molemmista päin sahapinta, yksi vielä. Tarkkana. Yksi pala vielä. Siinä on nyt sitten kolmas pölkky lähtee Saulilla ja tasasta on menoja, katsotaan paljon aikaa on kulunut. Yksi, kaksi, viisi, eli puolesta minuuttia on. Että kyllä siinä ja vaikeusaste tässä lisääntyy, jos puut ovat oksaisia ja tässä nyt on luja. Sauli Saunamäki tässä pinoaa. On jo siinä vaiheessa ja kova on meilinkin paneskelemaan. Taks 50 on nyt kulunut, eli 3 minuutin mittaan tämä on ihan niitä kulkiverto tekomiehen suorituksia, mitä tämä Saulikin tässä tekee. Muistaakseni 3.11 oli yksi aika, millä pääsi jo pistesijoille.